sitä halua. Mä vain tahdon pitää hauskaa, mä en kai ikinä. Lähtisikö se tuonne? Mitä helvettiä? Tuli muuten mieleen, että minkäköhän koko millinen tää kaasari on tässä. Tuli silleen mieleen. Tititu. Tuli muuten mieleen sanoa, että on jäähdytysnesteet otettu pois öljytalta. Tässä on nää öljyt. En oo kyllä minnekään vielä laittanut. Missäköhän toi nyt on kiito? Tuolla. Eiköhän se tosta lähde, kun vähän tökkäs. Tuolla. Mitä? Eiku, se on tossakin. Ei ihme, että ei oo lähtenyt. Tosiaan toi kytkin vajari menee tossa. Pitäis saada se tuolta tosta pois. Katsotaan, lähteekö millään. Juu, olisiko se 12? Onhan se. Vittu kun ei muista ikinä. Minne suuntaan tää pyörii? Ai tonne. Lähtekö niitä? Tosiaan tässä nyt pitäis ainakin pitäis rasvaa toi kytkinvajari ja salttaa. Se on muuten ihan pirun jäykkä toi kytkinvajari. Pitääkö siihen ostaa uusi vai miten? Tosiaan. Joo, nyt tää on saatu irti. Mut ei mitään tietoa, miten tätä sais rasvattua. Lähtisikö se vai jos tunne vähän pistää? Pitääkö tätä nyt jotenkin ymkätä? Eikö miten? Miten tätä voi ymkätä? Nythän tää alkaa vähän toimiakin. Kamerako kääntyy. Nythän tää alkaa vähän toimiakin. Pitää vähän lisää. Näin ihan minun sormilla. Nythän tämä toimii kuin uusi. Juu, no niin. Nyt tää on ihan hyvä. Laitetaan tää tänäs. Oho. Se oli tämä puoli. Pujotetaan se tuolta. Sitten pistetään se tuosta. Pistetään se eka tuolta. Eka täältä pitää sille nätisti pistellä. Oh, yeah. Wait a minute. What the fuck isn't going? Hei, miksi tää mene? No niin, menihän se. Piti naputella pari kertaa. Sitten päädytään laittamaan tänne. Se pitäisi laittaa
Pitäis laittaa nimittäin jostain perseestä hevosen semmoisesta. Tai no ei nyt toivottavasti semmoisesta, mutta elä ne ihan sinne asti. Ui perse. Nyt jää sormet väliin. Nyt jää sormet väliin. No mä sain nomeksat pois. Mene! Tuletko sinä sieltä? Sinä senkin vetkuttelee. Pitääkö tän metallihömmelin täältä niinku tulla? Kyllähän sen pitää. Mitäs mä vekkuilen? Nyt se yksi osa jäi tonne. Perkele. Tätä tuohon. Meneepähän tämä vaan tästä. Mä ei tiedä. Pitäähän tämä tietenkin ottaa vielä pois. Kun meikä tän on tehnyt. Jynkytetään tätä tästä. No. Eikö tän oikeesti? Kyllä tän tästä täytyy mennä. Eihän tää nyt kai tossa mahdu. Mitä helvettiä? Mitäs ihmettä? Pitääkö nyt muuttua aika taikuriksi ja taivaattamaan tästä välistä? Miten? Enskatissa. Älä sinne öljylaatikkoon. Älä öljylaatikkoon. Miten tää kuuluis muuten saattaa? Kun ei se tosta. Tää helvetti. Nyt se on tuolta ainakin jotenkin. Sitten pitäisi tämä vielä kiristää. Katsotaan. Nyt tämä on kiristetty. Tää pitäisi vielä kiristää. Mutta tässä on tämmönen ongelma. Tää ei palauta tätä. Ei palauta. Kyllä tää liikkuu niinku, mutta ei palauta. Joo, mä oon nyt varmaan 10 minuuttia tässä tän kanssa väsäillyt. Ei palauta vieläkään. Joten kertokaa tuolla kommenteissa, jos kellä on idea, mitenkä tän sais palauttamaan tän kytkimän. Tai kytkinvairin, niin kytkimä. Juu, tosiaan. Ei palauta. Mut katsotaan, mitä muuta keksitään. Voitais vaikka katsoa tuo kaasari tässä välissä, joka ei yhtään tiedä miltä se näyttää tuolta sisältä. Katsotaan miltä se näyttää. Ajattelin sittenkin ton kaasarin jättää ensi videolle tai jollakin videolle. En ainakaan nyt ajatellut katsoa tätä, mutta juu. Ja tässä ei siis tosiaan melkein yhtään niinku puristuksia. Tän saa niinku ihan kädelläkin. Tälleen. Mä en tiedä onko tässä jotain. Sanottiin mulle, että ei tää ole leiponut, mutta en nyt oikein tiedä, onko tää leiponut vai ei. Tai siis kyllähän tästä kuuluu tällainen. Mutta juu. Ja tosiaan mä en nyt tiedä, tuleeko tässä enempää mitään klippejä. Katsoa, keksiikö tähän mitään. Ehdottakaa teki, mitä tähän keksis. Tosiaan jäähdytyn ja sitten pitää laittaa uusia moottoriöljy ja katteet pitäisi maalaa ja tankinkin voisi ehkä maalaa tai sitten pitää ton originaalivärissä. Tosiaan jos mä tekisin tästä jonkun eri värisen, niin kyllä tää tankkikin pitäisi ottaa pois. Mutta ehdotelkaa vaikka tälle mopolle väriehtoja tai silleen ja katteet. No penkki on musta varmaan. En tiedä, en usko, että löytyy mitään penkin päällisiä tällaisia uudempia. Ja eihän täällä ole kuin pinkkiä tällä hetkellä. Et ei saa katteitakaan oikein millään hienolla värillä. Pinkki on hieno väri, mutta
Mutta juu. Tosiaan en nyt keksinyt mitään. Mietin tässä pari minuuttia. En keksinyt mitään, joten tää video oli taas. Nähdään ensi videossa. Morjens.